So that garment does not come from the earth. Tämä vaate Number ei tule one. maailmasta, numero 1. The garment of righteousness I saw comes only from God in heaven. Vanhurskauden vaate, jonka näin, tulee ainoastaan taivaasta. And that garment I saw the glorious church wearing Ja tämä vaate, jonka näin, loistilen kirkkaan seurakunnan pukeutuvan, can only come through the sacrifice of Christ. voi tulla ainoastaan Jeesuksen Kristuksen uhrin kautta. We are talking about righteousness. Puhumme vanhurskaudesta. And he's saying Ja hän sanoo, the centrality of repentance is that garment. parannuksen teon keskeisyys on tämä vaate. Only by repentance can you access the glorious garment I saw them wearing, the righteousness of God. Ainoastaan parannuksen teon kautta voit saada tämän valtavan loistelijan kirkkaan vaatteen, jonka näin. So again, Joten jälleen I have come to Finland olen tullut Suomeen to announce the hour of repentance in the church. julistamaan parannuksen teon hetkeä seurakunnassa.